Suomen NATO-jäsenyys jyskyttää eteenpäin ja yksi kysymys, joka tässä koko ajan on esillä, on se, miten Venäjä tähän reagoi. Jos Suomi jättää hakemuksen, siitä kuluu aikaa, kuukausia, jopa yli vuosi siihen ennen kuin Suomi varsinaisesti on jäsen. Ja mitä Venäjä tällä niin sanotulla harmaalla ajalla tekee ja keksii? Täällä vieraana Pekka Toveri, pääesikunnan entinen tiedustelupäällikkö. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten Katariina Kandoliin, olet tekniikan tohtori ja kyberasiantuntija. Ja sivumennen sanotaan vielä, että olet myös Natossa ollut aikoinaan töissä. Et tosin tällä hetkellä. Mutta lähdetään liikkeelle tästä näin, että tosiaan jos Suomi nyt sitten niin kuin hyvin todennäköisesti hakee Naton jäsenyyttä ja sitten sehän menee niin, että kaikissa jäsenvaltioissa täytyy hyväksyä siellä parlamentissa tämän Suomen jäsenyys, niin siihen kuluu aikaa. Mitä te ajattelette, mitä on ne keinot, joihin Venäjä on valmis tässä niin sanotun harmaan ajan sisällä? Kumpi haluaa? Katarina, jos sä lähdet liikkeelle. No itse näkisin kyllä, että hybridioperaatioiden todennäköisyys kasvaa, mutta nythän täytyy muistaa, että tämähän ei ole nyt mitään uutta, että nyt yhtäkkiä tämä on alkanut, vaan tämähän on niin kuin vuosia kestänyt tämmöinen vaikuttaminen Suomen NATO-keskusteluun. Mutta nyt tietenkin, kun tämä Suomen prosessi on lähtenyt liikkeelle, että vakavasti harkitaan tätä jäsenyyttä, niin totta kai se lisääntyy tämmöinen uhkailu, rajaloukkaukset tai ilmatilan loukkaukset, voi olla kyberhyökkäyksiä, jotka nyt ainakin tässä alkuvaiheessa on todennäköisesti enemmän sellaisia, jotka ylittää uutiskynnyksen, mutta ei välttämättä vielä aiheuta mitään sen merkittävämpää. Voi olla informaatio-operaatioita tai onkin ollut, missä esimerkiksi yritetään väittää, että nyt Venäjä tuo kalustoa lähemmäs Suomen rajaa. Ja tämän tapaisia ilmiöitä ja todennäköisesti sitten vähän eskaloituu sitä myötä, kun tämä prosessi etenee, että tämä on ihan odotettavissa. Mm. Mitä Pekka sanot? No ei kauheasti riitaa tästä saada aikaiseksi, että Venäjän keinot vaikuttaa aika heikot. Siis ei ole enää poliittista painostusta, tai sitä varmaan kyllä yritetään, mutta ei sillä ole pahemmin merkitystä. Taloudellista vipuvartta ei ole, kun Venäjän ja Suomen kaupan osuus pienenee kupyy maailmanlopun edellä. Sitten sotilaiset toimenpiteet on tietenkin aina työkalupakissa näyttää Putinilla olevan, mutta siinä on ongelma se, että se voima on kiinni tuolla etelässä. Heillä on aika vähän sitä voimaa suunnata Suomeen vastaan. Totta kai pystyttäisiin käyttämään sotilaista voimaa aiheuttaa vahinkoja, ei uhkaamaan Suomen olemassa niin kuin itsenäisyyttä. Siihen ei riitä voima, mutta voitaisiin vahinkoa aiheuttaa, mutta kysymys on, että se riski, miten EU ja NATO vastaisi tämmöiseen toimintaan, niin on niin suuri, että en pidä sitä todennäköisenä. Koskaan ei pidä sanoa, että se olisi mahdotonta, koska diktaattorit näyttää tekevän ihan mitä mieleen tulee. Että ei sitä voi kokonaan pois sulkea, jolloin sitten käy kyllä siihen työkalupakkiin jää se työkalu, mitä Putin on tähän asti lähes 10 vuotta menestyksekkäästi käyttänyt. Eli just nämä hybridityökalut, mihin länsi ei ole kyennyt vastaamaan. Ja hänen suuri virheensä oli Ukrainassa, että hän aloitti perinteisen kineettisen sodan, joka oli tosin kyllä jo alkanut jo 2014, mutta nyt tämmöisen suurhyökkäyksen, jolloin länne tuli maali, mihin voidaan vaikuttaa pakotteilla tai aseistamalla ja tukemalla Ukrainaa. Niin nyt on varmaan opittu se, että tuo sotilainen vaihtoehto siellä työkalupakissa ei välttämättä ole se järkevin, jolloin sitten käydytään juuri näihin keinoihin, mitä tässä sanottiin, että ja kyllä sieltä varmaan sieltä hybridityökalupakista löytyy sitten semmoisia asioita, jotka voi yllättääkin meidät. Mitä ne on? No kun on yllätyksiä, niin mä en tiedä. Onko se näitä unknown unknowneita, että ei tiedä mitä ei tiedä? No vähän varmaan tämmöisiä, että kyllähän siellä kovasti varmaan niin kuin jotain pitää vastata, jotain pitää tehdä. Että jotenkin pitää Suomea rangaista sen takia, että Putin on sanonut moneen kertaan, että Suomi ei saa liittyä NATOon. Ja nyt Suomi kuitenkin jos Suomi kuitenkin liittyy NATOon, niin jotenkin sitä pitää rangaista jollakin tavalla. Ja toki on puhuttu näistä sotilasteknisistä toimenpiteistä, joukkaantumisesta rajalle ja kaikkea muuta vastaavaa. Osa niistähän nyt on ihan niin näistä ydinaseista puhuminen, että Itämerestä tulee nyt, ei olekaan enää ydinaseista vapaa, kun pitää tuoda ydinaseita tänne. Sehän on ihan pelkkää valetta. Venäjällä on ydinaseita Kaliningradissa ja Pietarin lähistöllä, Kuolassa. Ne on täällä jo, heidän takiaan. Mutta mitä nämä sitten, mä kysyn kohta Katarina sulta näistä kyberhyökkäyksistä vähän yksityiskohtaisesti, mutta sitä ennen vielä tästä sotilaallisesta operaatiosta, että kun Pekka sanoit, että se ei ole ikään kuin itsenäisyyden uhkaa tai itsenäisyyden menettämisen uhkaa tässä ei ole, mutta kuitenkin on jotain sotilaallisia operaatioita Venäjän mahdollista tehdä, niin mitä ne käytännössä voi olla? No niin kuin nyt
maavoimat on kiinni siellä Ukrainassa ja sitä on niin vähän, että heillä ei ole niin kykyä mihinkään laajempaan maavoimien hyökkäykseen. Mutta sitten merivoima on Itämeren alueella. Suomi on huoltovarmuuden osalta saari, että melkein 9% meidän tuonnista ja viennistä menee läntisiä meriteitä pitkin ja niitähän voi häiritä erilaisilla keinoilla. On heillä kuitenkin jonkin verran ilmavoimaa irti, jonkin verran vielä noita pitkän katvan ohjuksia jäljellä, että niin kuin sanottu, että vahinkoa voitaisiin aiheuttaa. Voisiko mutta ne ampua ohjuksen Suomeen? Kyllä, ne voisivat. Sitä on spekuloitu, että jos he tekisivät tämmöisen rajoitetun sotilaallisen hyökkäyksen ja sillä tavalla sitoisivat Suomen konfliktiin niin, että NATO ottaisi meitä jäseneksi. Mä en usko siihen. NATO kyllä ymmärtää täysin ja se on niin kuin sanottukin jo muutamilla tahoilla, että jos NATO tähän niin kuin ansaan lankeisi, niin sehän ei kukaan ei koskaan voi liittyä NATOon, koska Venäjä aina ampuu yhden ohjuksen ja sanoo, että nyt mulla on sodassa, ei voi liittyä. Että ei sillä päinvastoin NATO todennäköisesti tukisi Suomea eri tavoin. Ei se turvatakuita meille varmaan anna, mutta tukisi muuten sitten sotilaallisesti niin, että voitaisiin torjua niitä Venäjän uhkia. Joo. No okei, mennään tähän näihin kyberhyökkäyksiin ja muihin hybridioperaatioihin. Tämähän on, näistä puhutaan. Mitä ne siis käytännössä tarkoittaa? Mitä se voisi pahimmillaan olla? No pahimmillaan se voisi olla se, että ne iskee kriittiseen infrastruktuuriin. Eli kriittinen infra on esimerkiksi tele ja sähkö, viranomaistoiminta, ruokahuolto, vesihuolto, vaaralliset aineet, finanssisektori, terveydenhuolto ja näin poispäin. Eli periaatteessa Suomen toiminta on aika lailla riippuvainen tästä kriittisestä infrastruktuurista. No kriittinen infra puolestaan niin on hyvin riippuvainen sitten teknologiasta ja ICT-teknologiasta, joka on aina sitten haavoittuvainen tämmöiselle kyberhyökkäykselle. Niin se pahin, mitä voisi tavallaan tapahtua, on se, että pyritetään vakavasti häiritsemään Suomen yhteiskuntaa sillä, että isketään näihin kriittisiin infrastruktuuriin ja vedetään ne alas tai häiritään niitä tai estetään pääsy tai jotain tällaista, että asiat ei toimi. Esimerkiksi jos ihmiset ei saa rahaa pankista tai kortit ei toimi, niin ei mene montaa päivää, kun ei saada ruokaa pöytään ja syntyy levottomuuksia. Tai sanotaanko näin, että olisi kylmä tammikuu ja lämmöt menee pois päältä, niin täällä olisi aika ikävät oltavat. Niin tämä on tavallaan se pahin skenaario, että näihin pääsisi vaikuttamaan. Se, että näihin pääsisi vaikuttamaan sillä tavalla merkittävästi, niin se edellyttää jo, että Venäjä olisi nyt aikaisemmin tehnyt sellaista tiedustelua, että olisi saanut jalansijaa niihin jo niin, että ne voi sitten, kun tilanne eskaloituu tai kun ne katsoo tarpeelliseksi, niin pystyy sitten ruveta tekemään myöskin tätä offensiivisempaa toimintaa. Mm. Ja nythän on spekuloitu paljon siitä, että onko Venäjä tiedustellut ja päässyt sisään ja onko jalansijaa vai eikö ole. No, vaikea sanoa, jos sä et näe, mitä siinä on, niin et tiedä, mutta en kuitenkaan maalailisi liiasti piruja seinillä nyt, että kaikki olisi Suomessa korkattu ja nyt Suomea kyykytetään ihan 6-0, että siihen en usko. Mutta eikö tässä ollut Aapo Cederberg, joka on kybersodan huippuasiantuntija, Pekka Toveri tunne, tai tiedät ainakin tämän kaverin, niin eikö hän nimenomaan sanonut tästä, että on valmistautunut Venäjään etukäteen vaikka kuinka pitkään tämmöiseen? No se läntiset tiedustelulähteethän on sanonut jo aikaisemmin, että Venäjä toimii verkossa juuri etupäässä valmistellakseen sotaa tai jonkinlaista konfliktia, just että pyrkii selvittämään sitä kriittistä infrastruktuuria, tunkeutumaan sinne ja varautumaan vaikuttamiseen. Mutta se, että missä heidän painopistealueensa on, sitä on niin kuin vaikea arvioida, että me ei nyt ei välttämättä ollut tässä muutama vuosi sitten se ykköskohde, vaan ne kohteet on ollut tuolla ihan muualla. Niin miten paljon on kyennyt täällä meidän verkossa toimimaan, niin sitä on vaikea arvioida. Mm. Sitten ei toisaalta pitäisi myöskään lähteä siitä, että meillä ei olisi minkäänlaista kykyä havaita tällaista toimintaa ja sulkea se pois. Eli me ei kuitenkaan olla, siis ei me ihan nollassa olla Suomessa, vaikka Suomi nyt ei ole mikään kyberturvallisuuden edelläkävijämaa, että totuus on siinä välissä. Ja Suomellahan on pitkät perinteet varautumisesta, eli sen takia en sanoisi, että ei voisi tapahtua tai ei koskaan voisi tapahtua, mutta ei pidä myöskään pelotella millään kyberarmageddonilla, koska sekään ei ole todennäköistä. Mm. Mikä tämä? Tässähän on nyt tämän sodan myötä käynyt oikeastaan, tullut vähän yllätyksenä se, miten heikko se Venäjän sotilaallinen iskukyky loppujen lopuksi on. Niin voiko tässä kyberhommassa olla sama juttu, että me ikään kuin liioitellaan sitä Venäjän voimaa sillä puolella? Vai onko sitä tietoa, että miten hyviä ne siinä on? No nyt ehkä on käynyt enemmänkin niin, että on ehkä jopa vähätelty, koska nyt kun tämä
sota lähti käyntiin ja vähän ennen sitä, niin kyllähän Venäjä teki ja myöskin iski kriittiseen infran esimerkiksi pankkisektoriin ja näin poispäin. Ja ekaksi ihmeteltiin sitä, että eikö ne kyennyt parempaan, mutta sitten myöhemmin on käynyt ilmi, että on siellä tehty aika paljon enemmänkin kyberhyökkäyksiä, joilla on ollut vaikutuksia, mutta totta kai Ukrainahalla on myöskin kyky torjua näitä. Ja se, miten kyberhyökkäys eroaa esimerkiksi näistä perinteisistä, on se, että ne on aika näkymättömiä, eli ne ei tule samalla tavalla välttämättä ilmi. Niin mä luulen, että tässä käydään vielä pitkään jälkipuinti sitä, mitä kaikkea on oikeasti tapahtunut, mutta Venäjällähän on kyllä kykyä toimia kyberympäristössä, ja niillä on siitä pitkät perinteet. Mm. Ja tässä kannattaa muistaa se, että Ukraina on ollut maallinen 8 vuotta, niin heillä on ollut 8 vuotta aikaa, heillä on niin hyvä harjoitusvastustaja, heillä on 8 vuotta ollut aikaa kehittää omaa puolustustaan ja omaa kykyä, ja nyt on selkeästi saanut myös mittavasti tukea länsimailta tässä työssä. Ja kai se suuri kysymys on myös se, että minkälainen sun palautumiskyky on. Että kyllä nyt hyökkäys voi tulla läpi, mutta minkälainen kyky sulla on sitten nostaa omat järjestelmät ylös ja korjata ne mahdolliset vahingot. Mitä se on, mitä Venäjä täällä loppujen lopuksi tavoittelee? Koska tulee nyt mieleen tässä kuitenkin, että se ei pysty estämään Suomen NATO-jäsenyyttä. No jos nyt joku pankki, automaatti silloin tällöin kaatuu tai nettisivuja jossain, niin mitä silloin väliä? Mitä se ikään kuin loppujen lopuksi yrittää saada aikaiseksi, Venäjä? No yksi asia, miten se voi vaikuttaa, on se, että aiheuttaa tämmöistä pelkoa. Ja varsinkin ihmisissä, jolloin esimerkiksi väestön NATO-kannatus vähenisi, ja kun NATO-kannatus kuitenkin on yksi ehto sille jäsenyydelle, niin tämä voi olla yksi mahdollisuus yrittää vielä vaikuttaa. Toisaalta nyt se on vähän myöhäistä jo tässä vaiheessa? Se on vähän myöhäistä, ja nyt näyttää melkein siltä, että mitä enemmän Venäjä tekee tällaista, sen korkeammaksi kannatus tuntuu nousevan. Niin. Joo, ja täytyy muistaa aina, että sitten siinä on ihan, jos ei mitään muuta, niin kosto. Siitä, että no niin, nyt sitten menit tekemään, nyt me sitten rangotaan teitä niillä keinoilla, mitä me pystytään. Mm. Miten sitten Suomen nämä niin sanotut turvatakuut tässä, että okei, me ei voida saada Natolta tietenkään mitään turvatakuita tälle jäsenyyshakemuksen käsittelyajalle, mutta että joltain muilta valtiolta voisi saada. Voisi saada esimerkiksi kahdenväliset, kuten Britannian tai USAankin turvatakuut. Olisiko sillä mitään merkitystä näiden? Että jos Venäjä tietää, että okei, niillä on nämä turvatakuut, niin vaikuttaisiko se yhtään mitään näihin asioihin? No, mä en välttämättä usko, että myös Yhdysvallat sanoisi, että me annetaan teille turvatakuut siksi aikaa. Yhdysvallat on sanonut, että he ovat valmiit tukemaan meitä prosessin ajan. Se on niin kuin sanottu. Eli sieltä sitten tulisi varmasti kaikkea maasta sotilaista tukea, asiantuntijatukea just kyberpuolustukseen ja niin edespäin. Niin ja kyllä sillä on merkitystä. Totta kai, jos todetaan, että Venäjä vaikka haluaa ruveta häiritämään meidän meriyhteyksiä omalla Itämeren laivastolla, ja sitten sinne alueelle tuleekin amerikkalainen laivasto-osasto katsomaan, että merenkulun vapaus, joka on Yhdysvaltoille äärimmäisen tärkeä periaate, että merenkulun vapaus pitää turvata, niin kyllähän sillä on vähän niin kuin rauhoittava vaikutus. Mm. Tämän kyberturvallisuuden osalta niin Suomella on ehkä vähän kotiläksi tekemättä, mitä nyt tähän kyberavaruuteen tulee. Meillähän se on ihan itsestään selvää, että Suomea puolustetaan, että jos Suomea hyökätään maalla, merellä tai ilmassa, niin se on ihan selkeä juttu. Mutta entäs sitten kyberavaruudessa? Ja sehän on kansainvälisesti ymmärretty niin, että laajamittainen kyberhyökkäys voidaan rinnastaa aseelliseen hyökkäykseen, jos se on vaikutuksiltaan samankaltainen. No, sehän tarkoittaa sitä, että silloin Suomella olisi oikeus puolustautua. No mitä tämä taas tarkoittaa? Ensinnäkin meillä pitäisi olla attribuutiokyky, eli kyky ensinnäkin todeta, että kuka oli tämän takana, ja myöskin poliittista tahtoa sanoa, että hei, se oli tämä. Silti meillä pitäisi olla niin kuin ajatus siitä, että millaisiin vastatoimiin kenties ryhdytään. Vastatoimethan voi olla mitä tahansa. Se voi olla diplomatiaa, se voi olla sanktioita, tai se voi olla, että vastataan myöskin aseellisesti. Isot suurvallathan käyttää myöskin ydinasetta ikään kuin pelotteena. Mutta periaatteessa työkalupakki, niin se on aika laaja, että mitkä ne vastatoimet voisi olla. Sitten se edellyttäisi myös laajempaa tilannekuvaa, että ei pelkästään viranomaiset tai että viranomaisilla yksitellen olisi jotain tilannekuvaa, vaan myöskin se, että nähdään, että mitä esimerkiksi kriittisessä infrastruktuurissa tapahtuu. Sitten pitäisi olla nämä operatiiviset johtosuhteet, pitäisi olla olemassa, niin pitäisi olla harjoiteltu, että sitten kun se laajamittainen isku tulee, niin sitten ei voida ruveta miettimään, että pitäisikö Suomen perustaa nyt joku kybernyrkki. Mutta me ollaan hirveästi keskitytty Suomen siihen, että me suojaudutaan ja me varaudutaan, mutta tämä laajempi turvallisuuspoliittinen keskustelu ei ole käyty vielä, että mitä se oikeasti merkitsee, miten me puolustetaan Suomen suvereniteettia kyberavaruudessa. Onko puuttuuko, kun kuvasit tässä, että miten sen pitäisi mennä, niin Suomessako ei tämmöistä
valmiutta ole? No ei tätä keskustelua haluttu käydä, että me keskitytään edelleen siihen, että suojaudutaan, mutta sitten tämä, että miten oikeasti reagoitaisiin ja miten tulkittaisiin tällainen laajempi isku, niin se on vielä auki. Mm. Ja sitten niin kuin Yhdysvalloissa, kun aikanaan ruvettiin, NSA rupesi ottamaan roolia siinä, että se pystyy suojaamaan Yhdysvaltojen kritistä IT-verkkoja ja infrastruktuuria, niin he joutuivat muuttamaan kymmeniä lakeja. Ja se on juttu, me ollaan oikeusvaltio, jos viranomaisille halutaan antaa niin kuin toimivaltuuksia toimia siellä verkossa suojaamassa että meidän kriittistä infraa, niin se aika mittava lainsäädäntötyö olisi niin kuin edessä ja se olisi niin kuin hyvä edes aloittaa pikkuhiljaa. Ja jos vielä sen jatkaa, niin tämähän ei tietenkään poistaisi esimerkiksi kriittiseltä infrastruktuurin velvollisuuksia suojata omaa ympäristöön, ei missään tapauksessa, että eihän tämä niin kuin ulkostettaisi millään tavalla valtiolle, mutta tämä retoriikka, että Suomi voisi vastata tai tulkita, että tämä on asiallinen hyökkäys ja puolustaudutaan, niin se nostaisi sitä hyökkäyskynnystä ihan samalla tavalla kuin se hyökkäyskynnys on olemassa nyt näiden perinteisten suorituskykyjen. Miksi se nostaisi sitä hyökkäyskynnystä? No, se nostaisi sen takia, että vihamielinen valtio tietäisi, että jos ne käy meidän kimppuun myöskin kyberavaruudessa, niin me voidaan vastata ihan samalla tavalla kuin jos ne kävisi muutenkin meidän kimppuun. Eli se rinnastaisi sitä siihen. Eli se loisi semmoisen ylimääräisen pelotteen. Ja jos mietitään, mikä on sen uskottavan puolustuksen idea, niin sehän on nimenomaan nostaa sitä hyökkäyskynnystä niin, että vihollinen katsoo, että ei kannata. Ja se toi ylimääräisen suojaan, mutta se ei poista sitä, etteikö kriittisellä infrastruktuurilla ja muilla yrityksillä olisi edelleen vastuuta niin kuin huolehtia sitten siihen omien ympäristöjen suojamisesta. Mitä siinä vaiheessa, kun puhun nyt jo, kun Suomi on NATO-jäsen, niin onko siinä vaiheessa, kun jos tämmöinen kyberhyökkäys tulisi, niin tulkittaisiinko se tämän artikla 5 mukaan, että tämä on hyökkäys jokaista Naton jäsenvaltiota vastaan? Se mahdollisuus on olemassa, eli Natohan on kyllä tunnustanut sen, että artikla 5 voidaan vedota, jos tulee laajamittainen kyberhyökkäys, mutta Natohan ei määrittele ja viisaasti näin tarkat speksit, että milloin se ylittyy, että se on tapauskohtaisesti, mutta niin se on kaikkien muidenkin hyökkäysten osalta, mutta kyllä nämä kyberhyökkäykset kuuluu siihen ihan samalla tavalla kuin muut. Periaatteessa sama logiikka. Miten, Pekka Toveri, jos tänne nyt tulisi sotilaallinen isku tässä harmaan ajan aikana, sanotaan ohjusisku tai sitten näitä merijuttuja, mitä äsken sanoit, miten Suomi reagoisi niihin? No, meillä on aika selkeä, niin kuin Katarina sanoi, meillä on niin kuin aika selkeä lainsäädäntö siitä, jos tulee ilmatilainen loukkaus tai joku tunkeutuu, vieraan valtion ilma-alus tunkeutuu Suomen alueelle, niin sen torjumisesta, miten se toteutetaan, kun kenellä on toimivaltasuhteet sama merialueella, maa-alueella. Niin sitten puolustusvoimat tekee sitä hommaa, mistä ihmisille palkka maksetaan, minkä takia se on luotu. Torjutaan se hyökkäys. Tarvittaessa voimaa käyttäen. Miten vielä näistä, kysyn näistä ohjusiskuista, että jos Venäjä nyt semmoiseen lähtisi, niin mikä olisi todennäköinen kohde Suomessa, niin se iskisi? No sehän on sitten se, kun tiedetään siellä Kremlissä, meidän on sitä vaikea arvioida, että haluaisiko ne iskeä sotilaskohteeseen, haluaisiko ne iskeä siviilikohteeseen. Sitä on niin kuin vaihtoehtoja on lukemattomia. Periaatteessa kaikki on mahdollista kuitenkin. Kaikki on mahdollista. Niin kuin Ukrainassa on nähty, että mikään ei ole pyhää. Ja mitään sodan oikeussääntöjä, kansainvälisiä määräyksiä ja lakeja ei noudateta. Onko tässä mitään syytä ajatella, kun joskus on ajateltu, aika kaunkin aikaa ajateltu näin, että EU on jonkunlainen merkittävä suoja just tässä näin, että kun Suomi on EU-jäsen, niin ei nyt tänne tapa tehdä sellaisia iskuja, mitä vaikka Ukrainaan. Mutta onko mitään syytä ajatella näin, että onko se EU Venäjälle mikään sellainen pidäke? Kyllä mä nyt uskoisin. Tässä on just se, että NATO ei toimi Ukrainassa sen takia, että Venäjä uhan ydinaseella, että jos tähän taisteluun sotaan puututaan, niin he käyttää ydinasetta sitten. Mutta se, mikä voi olla niin tappamaan vielä vaikeampi, heille on taloudellinen ase. Ja nyt sitä EUn pakotepaketista, mitä voitaisiin käyttää Venäjää vastaan, on käytetty vasta ihan pieni osa. Ja sitten jos sotilaiset hyökkää EU-maan kimppuun, niin kyllähän siinä olisi koko EUn uskottavuus kyseessä kuitenkin. Ja mä luulen, että siinä vaiheessa, myös niin kuin mä olen useampaan kerran sanonut, että siinä vaiheessa jopa saksalaiset löytäisi selkärankaansa ja totesi, että nyt loppuu tämä kaasunostaminen. Ei joskus kaukana tulevaisuudessa, vaan nyt rupataan ihan oikeasti tekemään hommia ja rangaistaisi Venäjää taloudellisesti niin pahasti, että se todellakin sattuisi. Ja kun heidän taloutensa nyt jo kärsii merkittävästi, niin kyllä mä uskon, että sillä on merkittävä kynnys, että me ollaan EU-jäsen.
Missä vaiheessa tämä niin sanottu harmaa alue tai harmaa aika alkaa? Alkaako se, se tietysti on jollain lailla nyt jo käynnissä, koska tänne tapahtuu näitä informaatioiskuja ja muuta, mutta että sitten jos hakemus jätetään, niin onko se joku sellainen, että sen jälkeen sitten todella alkaa tapahtua? No. Niin, se on vähän, että siinä vaiheessa se on jo vähän niin kuin myöhäistä, että sitten se menee vaan siihen kostotoimenpiteisiin, niin. Että kyllä jos niin kuin haluaisi jotain vaikutusta saada, niin kai se pitäisi tähdätä siihen, että estetään sen hakemuksen jättäminen, koska sen jälkeen se lähtee prosessiin. Toki voidaan yrittää sitten vaikuttaa niihin NATO-jäsenmaihin, että joku sieltä sitten lipeäisi porukasta ja heittäytyisi vastarankaan, mutta mä en usko siihenkään, että sekään onnistuisi. Mutta mikä sitten on harmaa vaihe, että nythän täytyy muistaa, että Venäjähän on pyrkinyt vaikuttamaan Suomen NATO-keskusteluun jo vuosia. Että eihän tämä ole mikään, että nyt tämä alkoi. Että on ollut vähän tämmöistä, että yritetään luoda väärää mielikuvaa siitä, mitä NATO on ja mitä NATO tekee tai mitä se tarkoittaisi Suomelle, jos Suomi liittyisi. Ja kyllähän tämä on näkynyt koko Suomen NATO-keskustelussa tässä jo vuosien ajan. Että. Sitten kannattaa muistaa se, että kyllä niin kuin venäläiset sotilaat niin kuin on varautunut siihen vaihtoehtoon, että Suomi olisi NATOn puolella, jos mahdollinen kriisi tulee NATO ja Venäjän välillä. Kyllä siinä on niin kuin varauduttu. Ja sitten kun puhutaan siitä Suomen pitkästä itärajasta, niin kannattaa muistaa, että Norjan alueelta on lyhyempi matka Kuolassa Venäjän merivoimien tukikohtiin kuin on Suomen alueelta. Ja Viron alueelta on lyhyempi matka Pietariin kuin Suomen alueelta. Että NATO on siellä jo heidän kriittisten ja keskeisten alueiden lähellä jo valmiiksi. Että ei tämä nyt sinänsä niin kuin heidän sotilaallisesti heidän tilannettaan mullistaisi. Mitä se kuitenkin nyt, siellä on selvästi sanottu, että tästä tulee seurauksia ja sieltä on myös selvästi sanottu, että ne on sotilaallispoliittisia. Niin mitä ne sotilaalliset seuraukset nyt sitten on sen jälkeen, kun sitten Suomi siellä Natossa jäsenenä on? Mitä se voi olla? No hehän on sanonut, puhunut näistä ydinaseista, nyt pitää tuoda sitten ydinaseita tänne Suomen lähialueelle. No eihän siinä ole mitään järkeä. Ydinaseissa on lavetit, joilla on 1000 kilometrin kantama juuri sen takia, että ne ydinaseet voidaan suojasta ampua sinne kohdealueelle. Ei niitä nyt kannata tuoda sinne lähelle. vastapuolen aseiden kantaman sisään, että retoriikkaa varmasti heitettäisiin, että nyt me lisätään ja maalitetaan ja tehdään kaikkea muuta vastaavaa. Sitten on puhuttu, että olisi pakollista joukkoja Suomen lähialueella. No, heillä on nyt ihan kohtuullisesti joukkoja tälläkin hetkellä. Enkä nyt jaksa uskoa, että se on aika isoja projekteja semmoista, ruvetaan rakentamaan uusia varuskuntia ja siirtämään joukkoja. He on viime vuodet merkittävästi siirtänyt voimaa sieltä Venäjän keskiosista tuonne länteen, Ukrainan suuntaan nimenomaan. Siinä on rakennettu uusia varuskuntia ja muita vastaavia, mutta nyt varsinkin kun talous on aika lailla kärsinyt ja niitä joukkoja ei kauheasti ole, niin onko se nyt, kyllä ne varmaan symbolisesti jotain sitten toisi tähän Suomen lähelle ja sanoisi, että nyt me ollaan varattu siihen, että tämä on sen takia, että Suomi on Natossa, mutta kannattaa muistaa se, että meidän lähialueella taitaa olla noin 30, vähän minkä alueen saatat, mutta puhutaan Pietarista pois, niin meidän lähialueella on ehkä rauhan aikana ehkä noin 30 000 venäläistä sotilasta. Kylmäsodan aikana niitä oli lähes 100 000. Siihen nähden niin aika paljon ne saa kasvattaa ennen kuin ollaan edes niissä tilanteissa, missä me oltiin ennen kuin Neuvostoliitto hajosi. Ja mitä sillä on merkitystä sillä, että onko se ydinase rajan lähellä vai onko se 1000 kilometriä johonkin toiseen suuntaan? No, nimenomaan, että ei sinne mitään järkeä ole tuoda sitä ydinasetta tuohon viereen, jossa se on sitten niin kuin torjuttavissa, niin kuin ammuttavissa ennen kuin se pääsee pantua lavettiin. Että, niin. Että, mutta se on tätä retoriikkaa. Yritetään antaa ihmiselle sellaista mielikuvaa, että nyt te olette uhanalla sen takia, että te olette päättäneet tehdä tämmöisen päätöksen. Onko tässä, kysyn vielä näistä painostamis- ja vaikuttamiskeinoista, kun ajatellaan nyt mihin kaikkeen Putin on valmis, että hänhän on valmis aloittamaan täysimittaisen sodan Ukrainassa estääkseen NATO-jäsenyyden siellä, niin saako Suomen valtionjohto henkilökohtaisia uhkauksia Putinilta? No sitä on vaikea sanoa, mutta sitä on vaikea sanoa, sitä pitää kysyä valtionjohdolta, mutta kyllä nyt venäläisten tyyliin kuuluu, että otetaan henkiä, ja hän on pyrkinyt koko ajan, että ei puhuta liittoumien kanssa, vaan puhutaan niiden yksittäisten valtioiden ja valtion poliittisten johtajien kanssa, niin en mä olisi yhtään hämmästynyt, jos sieltä niin kuin uhkaillaan, että ihan suoraankin. Presidenttiä. No sanotaanko näin, että mahdollista on, mutta kuvittelisin kyllä, että sekä presidentin kanslialla että sitten eduskunnalla on toimenpiteet, että miten menetellä, jos tällaisia uhkauksia tulee. Samoin uskoisin ja toivoisin, että nyt kun tämä NATO-keskustelu, niin tähän on jopa varauduttu, että uhkauksia saattaa tulla ja miten niihin tulee suhtautua ja reagoida ja miten tulee toimia.
Miten niihin voi varautua, tai miten niihin voi suhtautua, että jos Vladimir Putin uhkaa henkilökohtaisesti, niin mitä siinä on tehtävissä? No, eihän se mitään muuta kuin todeta, että so what. Ei, jos sä lähdet niinku pelkäämään, niin sitten saat pelätä koko ajan ja kaikkea, että ei haukku haavaa tee. Totta kai niihin pitää varautua ja ottaa vakavissaan, mutta ei sitä niinku, jos sä annat periksi sen takia, että Putin rupeaa sun henkilökohtaisesti uhkailemaan, niin sehän avaa semmoisen tien, että sen jälkeen todetaan, että aha, näihin henkilöihin pystyy vaikuttamaan tämmöisellä uhkailulla. Sittenhän se vaan kovenee. Se on kaikkein parasta vaan todeta, että ei, mä toivoisin, että voitaisiin keskustella näistä asiasta sivistyneesti. Mm. Onko näissä, nyt jos ajatellaan vielä tätä harmaata aluetta ja sitten kaikkea, mitä Venäjältä sieltä lähtee tulemaan, onko tämä, kuinka todennäköisiä nämä tämmöiset pakolaisten rajan yli päästämistä on? Sehän on osa tätä hybridivaikuttamista, ei enää kyber, vaan sitä, että vaan työnnetään ihmisiä rajan yli tänne. Niin, tämähän on yksi keino, mitä ne on käyttänyt, että se, että onko se kuinka todennäköistä juuri nyt tähän tilanteeseen on vaikea sanoa, että ehkä ei me tässä. Joo, kyllä. Niin kuin sanottu, heillä on työkauppaakissa paljon erilaisia vaikuttamiskeinoja. Toisaalta ne on käyttänyt pitkin tässä viimeisen 10 vuoden aikana, jolloin me on pystytty kehittämään meidän varautumista niihin. Ja kyllähän esimerkiksi just tähän pakolaisvaikuttamiseen, niin sekä Suomessa että koko EU:n piirissä niin on paljon paremmat valmiudet vastata siihen, kun oli 2015, kun se ensimmäistä kertaa rupesi tapahtumaan. Voiko tavalliset ihmiset tehdä jotain tässä varautuakseen näiltä? No, sanotaanko näin, että tämmöinen kotivara on tietenkin hyvä olla, että jos nyt sitten tulisi jotain häiriöitä kriittiseen infraan, että esimerkiksi tulisi jotain laajempia sähkökatkoksia tai ei saisi rahaa pankista tai jotain tämmöistä, niin on se hyvä, että on tämmöinen 72 tunnin hätävara kotona, mutta se pitäisi olla muutenkin, että jos tulisi iso myrsky tai jotain tällaista, sitten tietenkin niin kannattaa suhtautua skeptisesti siihen, että mitä esimerkiksi netissä, millaista tietoa liikkuu, ihan niin kuin kaiken muun, että tavallaan varoo sitä, ettei lankee ihan kaikkiin disinformaatiokeinoihin. Että voi sanoa, että tämmöinen terveen järjen käyttö, mutta muuten kannattaa pitää pää kylmänä. Mistä sen tietää tuon disinformaation? Mä nimittäin mietin esimerkiksi sitä kampanjaa tässä, joka oli, että kun se, oliko se nyt panssarivaunu vai mikä se oli, joka kulki tuolla jossakin Helsinki viitta siinä vieressä, ja sitä annettiin ymmärtää, että nyt olisi Suomea kohtaan, oltaisiin rakentamassa jotain sotilasoperaatiota. No okei, tämä oli disinformaatio, tämä Venäjän vaikuttamisyritys, mutta jos näin olisi ollut, niin eikö se olisi ollut ihan sama, mistä me tiedetään, milloin se on disinformaatiota, milloin se on todellista tapahtumaa? No mä luottaisin, tai toivoisin, että kansalaiset luottaa niihin viranomaisiin, jotka meillä lain mukaisesti ja vastuullisesti hoitaa näitä hommia. Että kyllä Suomen sotilastiedustolla on hyvin tarkka tilannekuva siitä, miten meidän lähialueella tapahtuu ja mitä joukkojen siirtoja tapahtuu. Ja sitten jos niitä rupeaa tapahtumaan ihan oikeasti, niin valmiutta säädellään. Sen takia meillä on koko järjestelmä luotu, että me voidaan meidän omaa valmiutta, sotilasta valmiutta säädellä ja nostaa sitä kynnystä koko ajan. Osoittaa, että me ollaan valmiina vastaamaan kaikkiin mahdollisiin toimiin meitä vastaan. Mitä tiedetään noista, kysyn vielä näistä Venäjän vaikuttamisyrityksistä sen, että kun tietysti tässä on muitakin maita, nämä Baltian maat aikoinaan kun liittyi NATOon, niin mitä Venäjä silloin teki? Tiedättekö te sitä, että minkälaisia yrityksiä painostamista, vaikuttamista heihin kohdistui? No kyllä, silloin käsittääkseni käytettiin koko ihan samaa palettia, että uhkailtiin ja varoiteltiin, että miten kauheita seuraamuksia tästä tulee ja niin edespäin, mutta ei loppujen lopuksi kyllä. Ei se nyt heti sen liittymisen jälkeen siihen liittyen niin mitään suurempia kyberhyökkäyksiä tai muita vastaavia tapahtunut. Että nämä pronssisoturit muut vastaavat tuli sitten myöhemmin vasta. Saattaa niin olla, että heillä esimerkiksi ei ollut työkaluja vielä tehdä mittavampaa kyberhyökkäystä, mutta ei esimerkiksi niitä taloudellisia vipuvarsia, mitkä heillä Vironkin ja näin muihin Baltian maiden suuntaan oli, niin eipä niitä juurikaan, ainakaan mun tietääkseni juurikaan käytetty. Mutta eikö tämä Venäjällä aika monen arvovaltatappio sitten, että hirmu uho ja uhkailu on päällä, mutta mitään ei loppujen lopuksi tapahdu oikeastaan? No kyllähän se siltä vaikuttaa, ja miten ne pääsis perääntymään menettämättä kasvojaan, niin onko sellaista vaihtoehtoa enää edes olemassa? Tarkoitatko siis Ukrainan sotaa nyt vai? No ylipäätänsä. Et nyt on jopa hyökätty Ukrainan kimppuun ja on ollut kovaa retoriikkaa, niin miten sä pidät kasvorisi nyt tämän jälkeen. Onko se, mitä siitä voi seurata, jos Putin kokee tällä, että hän ei saa kasvojaan pidettyä?
Niin tiedän, se on aina niin kuin diktaattori, joka on menettänyt kasvonsa, se on tietenkin aina vähän huono juttu, koska ne ottaa asiat henkilökohtaisesti ja heillä on valta sitten käskee vähän epäloogisiakin asioita parantaakseen sitä omaa statustaan, mutta toisaalta taas pitää muistaa, että kun on diktatuureja, niin valtio hallitsee koko sitä, siellä on mittava propagandakoneisto, se hallitsee sitä tiedonvälitystä siinä maassa, niin asiat sitten käännetään voitoksi tavalla tai toisella. Ja niin kuin tämä Ukrainankin sota, että jos Mariupoli saadaan tai niitä on julistettu, että se on vallattu ja se on suuri voitto ja kerrotaan, että Ukraina asevoimat on tuhottu niin, että ne ei pysty enää uhkaamaan Venäjää, vaikka se on disinformaatiota, mutta ei se mitään väliä, jos omat kansalaiset uskoo tai on uskovinaan sen, kun ei ole vaihtoehtoja. Mm. Että hän, kun Saddam Hussein, hän kävi vuosikausia tuhoisaa sotaa Irania vastaan ja hävisi sen pahasti, mutta silti hän pysyi vallassa ja kerrottiin, että tämä oli itse asiassa suuri voitto kansalaisille. Kysyn vielä tähän lopuksi tästä sotilaallisesta, Venäjän sotilaallisesta iskukyvystä, että miten hyvin nyt esimerkiksi me ollaan perillä siitä, mikä se todellisuudessa on, että aikaisemminhan kuviteltiin, että se oli parempi, no siinä oltiin väärässä. Ollaanko nyt varmasti oikeassa siinä, kun ajatellaan, että se on melko mitätön? No mä aina pitää varoa sitä, että tee samaa virhettä, mitä venäläiset teki. Heidän pahin virheensä koko tässä Ukrainan hyökkäyksessä oli, että aliarvoitiin vastustaja pahasti. Mm. Niin, kyllä mä aina varoittaisin, että ei koskaan pidä aliarvoida venäläisiä. Että tämä sota antaa, se on erinomainen väline, niin kuin tilaisuus kaikille läntisille asevoimille, niin arvioida paremmin sitä Venäjän osaamista ja tasoa, mitä ne tekee, mihin ne kykenee, mihin ne ei kykene. Toisaalta pitää aina muistaa se, että ensimmäisen ja toisen Tsetsonian sodan jälkeen, Georgian sodan jälkeen, missä Venäjä teki paljon virheitä, niin kyllä siellä käytiin niin kuin tarkka analyysi siitä, että mikä meni pieleen, mitä pitää parantaa, sitten tehtiin parannustoimenpiteitä, niin varmasti kyllä tämänkin sodan jälkeen siellä Venäjän asevoimissa, sitten kun se johto on vaihdettu ja todettu, savu on hälvennyt, niin aika perustettiin varmaan mietitään, että mitä tässä pitäisi tehdä, että voitaisiin olla parempia jatkossa. Että yleensä ne armeijat, jotka häviää sodan tavalla tai toisella, niin ne on niin kuin aktiivisempia kehittämään sitä toimintaansa kuin ne, jotka sitten voittaa sodan, koska ajattelee, että näinhän tätä sotaa käydään. Että niin kuin sanottu, että kannattaa pitää silmällä eikä kannattaa ruveta aliarvoimaan. Joo, jos mä yritän tähän vielä lopuksi nyt kiteyttää jotenkin tämän, niin se Venäjän vaikuttamisyritykset ja kaikki muu, sanokaa, menee väärin, eli on jatkunut jo vuosikymmeniä oikeastaan. Mm. Nyt tietysti kun tämä Suomen NATO-keskustelu tässä on kiihtynyt, niin heidän myös varmaankin jonkunlainen vaikuttamisyrityksensä ovat kiihtyneet, mutta sitten kun se hakemus jätetään, niin sen jälkeen ei ole enää oikein mitään mahdollisuuksia vaikuttaa, että sitten siirrytään tähän kostotoimiin. Hmm. Ja lopulta ne kostotoimetkin on sitten melko vähäpätöisiä, jos mä nyt ymmärsin oikein, että ne on kiusantekoa, joka on melko helppo sietää tai jopa torjua. Pitkälti näin. Tietenkin täytyy muistaa, että se, että me jätetään se hakemus, niin siihen on vielä aika, että me ollaan jäseniä ja siitähän vielä sitten äänestetään Suomessakin eduskunnassa siitä lopullisesta päätöksestä. Että kyllä ihan siihen asti, kunnes se lippu nostetaan sinne Naton pihalle ylös, niin sitä harmaata aluetta ikään kuin jatkuu. Mutta se, että onko niillä sitten enää kyky vaikuttaa tähän Suomen tekemään päätöksen, niin sitä pidän epätodennäköisenä. Mutta totta kai nämä hybridioperaatiot niin ovat todennäköisiä, että sitä kiusantekoa tehdään ja jatketaan. Siihen pitää vaan varautua ja pitää pää kylmänä, että jos tulee häiriöitä, niin ei Suomi siihen kaadu. Ja enkä mä usko sitä, että jos Suomi liittyy NATOon ja sitten on yhtenä päivänä lippu nousee salkoon ja ollaan siellä NATOssa, niin ei se Venäjän vaikuttamisyritykset siihen pääty. Nyt sitten todetaan, että okei, nyt Suomi on NATOssa. No Suomi on äänivaltainen jäsen NATOssa. Ja Suomen kautta voi ehkä vaikuttaa NATOon, niin kyllä sitä varmaan sitten yritetään eri kulmilta jatkaa sitä vaikuttamista niin, että edelleenkin Suomi ottaa huomioon Venäjän intressejä omassa toiminnassaan, vaikka nyt tietyt asiat on pudonnut pois, että enää ei voi vaatia Suomen kulmista oman etupiiriin, mutta muuten kyllä tämä vaikuttaa. Mm. Onko tässä muuten vielä sellainen kysymys, että sitten kun Suomi on NATOn jäsen, niin muuttuuko Suomen asema Venäjän näkökulmasta selvästi toiseksi, että nyt yhtäkkiä ollaankin vihollinen sen sijaan, että tähän saakka oltiin ystäviä? No tästä on, niin kuin, mä olen samaa mieltä Mika Aaltonan kanssa, että ei Suomella koskaan ollut mitään erityisasemaa Venäjälle.
se erityisasema Venäjän perustuu siihen, että silloin kun siitä on kun Suomen käyttäytymistä on Venäjälle hyötyä, niin on ollut erityisasema. Ja heti kun Suomi on ruvennut pitämään omaa päätään, niin se erityisasema on hävinnyt. Että ei me sen suurempi vihollinen varmaan olla kuin aikaisemmankaan. Ei he ole laskenut meitä omaan miten nyt sanoisi, kumppanittensa joukkoon. Kyllä he tietää, että Suomi on itsenäinen valtio ja meillä on aika tiukka tahtotila siitä, että meille ei kukaan tule käskemään meidän asioita. Ja jos sota syttyisi Itämeren piirissä, niin vaikka me ei oltaisi sotilaallisesti liittoutumattomiakaan, niin ei me ainakaan heidän liittolaisiaan oltaisi. Pekka Toveri ja Katariina Kandolin, kiitoksia vierailusta. Kiitos. Kiitos.